Jukka Lehtonen, onnistunut päätös Belgian matkalle, viides erä kotiesta kautta koko ottelu, käyppäs läpi koko ilta. No eilinen oli vapaa päivä meillä ja tehtiin kova reeni eilen ja sovittiin poikien kanssa, että lähdetään Ryminällä tämän päivän peliin ja onnistuttiin siinä tosi hyvin, että kahdessa ekassa erässä päästiin yllättää Belgia ja he ei päässyt peliin mukavasti kuin kolmannessa erässä. Sitten kolmannen erän lopussa meillä oli paikat vielä ottaa peli 3-0, mutta kaveri väänti sieltä tärkeät pisteet itselleen. Ja onneksi viidennessä erässä päästiin takaisin, varsinkin Oivasen Mikko syötti siihen muutama aika namipaukun, niin saatiin peli hoidettua kotiin. Mielenkiintoinen muutos tietysti koko joukkueen peliin on se, että Mikko Oivanen tuli yleispelaajaksi ja heti alusta alkaen. Mitä sanot tästä muutoksesta? Nostan hattua Mikille, että hän on pelannut hakkurina aika monta vuotta ja nyt tuli hihamiehen paikalle ja täytti tonttinsa paremmin kuin hyvin. Hyökkäyspuolella tiedetään, että Mikko on vahva ja samoin syöttöruussa, mutta hoiti myös oman pienen osansa tänään vastaanottoja puolustuspelissä. Jäljellä on kaksi kotiviikon loppua. Ensin Kanadaa vastaan Tampereella, sitten jatketaan Tampereella vielä Belgiaa vastaan. Toiset kaksi peliä. Mikäs on tällä hetkellä sitten asetelma? No asetelma on se, että kotona ei hävittäisi enää yhtään peliä. Ja tämä päivä osoitti, että taisteluluonnetta löytyy ainakin joukkueesta sen verran, että eiköhän me kotipelit hoidella, jos vaan katsojia tarpeeksi paikalle saadaan. Eemi Tervaportti, voitokas päätös Belgiaan viikonlopulle. Mites käyt läpi tämän jälkimmäisen ottelun? Vähän kaksi vaiheen, että kaksi ekaa erää peli kuli kuin unelma ja vastustaja ei saanut oikein meidän pelistä mitenkään kiinni ja syötettiin tosi hyvin. Ja sitten kolmas erä oli sellainen perus, että kun kaksi erää on voittanut, niin sitten siinä ehkä vähän herpaantuu se keskittyminen. Ja sieltä noustiin aika hyvin tasoihin vielä sen erän loppupuolella, mutta se ei ihan riittänyt siihen voittoon. Ja en tiedä, sitten se neljäs erä meni vähän niin kuin meni ja tuossa viidennessä hyvin sitten taas nostettiin tasoa ja Oivasemmekin syötti kyllä meille aika tärkeä johdon, mistä ne ei sitten enää takaisin tullut. Mitä sen kahden erän unelmapelin takana sitten oli? Mitkä oli ne aspektit, että se kulki niin hienosti? No Belgia ei päässyt pelaamaan omaa peliänsä. Me saatiin syötöllä niiden peliä tosi paljon rikki ja sitten tietenkin meidän vastaanotto oli hyvä. Ne teki aika paljon virheitä kyllä niihin kahteen ekaankin erään. Mutta ehkä se meillä se tasaisuus. Milläs mielellä sitten noihin Tampereen viikonloppuun peleihin? Ihan hyvillä mielellä. Tietenkin aina sitä toivoisi, että voittoja olisi enemmän, mutta mennään näillä mitä on. Että kiva oli päättää taas tämä viikonloppu viisereseen, että kun ei niitä ole pelattu kauheasti, niin toi saa vähän reeniä ja sitten ensi viikonloppuna Kanada vastasi ja mitä tahansa voi tapahtua. Tuomas Sammelvuo, onnistunut päätös tähän Belgian viikonloppuun vai kuinka? Mites pistät pakettiin illan peli? Erittäin tyytyväinen voitto. Aina voi jossitella, että 3-0 oli hiuskarvan varassa, mutta tämmöistä urheilu on ja loistavaa toimintaa sitten viidennessä erässä. Ja semmoisia teknisiä lentopalloasioita tänään, niin kovia vastauksia monelta kaverilta. Ja tykkäsin erityisesti tuon meidän sisääntulo tuohon peliin, miten pelaajat oli valmistautunut tähän päivään, niin se oli erittäin hieno juttu. Kovia vastauksia tietyiltä pelaajilta, niin varmaan tuolta löytyy tuolta osastolta Mikko Oivanen, Lelu Ojan sivuun niitä vastauksia erityisesti. No kyllä, juuri näin, että tosi Lelullakin on 36 palloa ja 6-1 tehot, 1 virhe, 1 torjuntaan lyönti Mikillä, 5-5 tehot. Kans tietysti hienoja ja tuo on niin kuin laajuutta meidän rosteri niin kuin on haluttu. Hyviä, erittäin hyviä suorituksia. Nostaisin vielä esiin tuo meidän, mikä on ollut vähän ongelmissa, niin tuo meidän jatkopallon hyökkäystä. Meillä on 58 puolustuksen jälkeiset hyökkäykset. Se on iso teho ja vähillä virheillä tänään. Vaan 5 suoraa hyökkäysvirhettä, se on hieno juttu. Tästä jatketaan sitten kahteen kotiviikon loppuun. Jokaisena viikonloppuna toinen peli on tuloksellisesti ainakin ollut parempi kuin ensimmäinen peli. Tähän varmaan sitten otetaan esille tämä asia ennen Tamperetta. Erittäin hyvin sanottu ja se oli esillä myös tähän viikonloppuun, että jatkaa sitä Australia viimeisen pelin hyvää trendiä. Että ei onnistettu siinä ensimmäisessä pelissä pitää sitä tasoa koko peliä ja se on erittäin tärkeä tavoite, että me löydetään tasaisuus. Semmoinen hyvä taso, millä me pelataan, että kun on vähän heikompi päivä, niin se ei siitä paljoa tipu ja sen eteen tehdään kovasti töitä.